Se on moro. Mun nimi on Erik Aalto ja tervetuloa katsomaan uut video. Kiva, että laitoit videon pyörimään. Mä julkaisin tossa hetki sitten tsunami-esittelyvideo mun signaturekia, kun katon nyt plissekin, jos et oo kattonut sitä vielä. Nyt tällä kertaa tehdään vähän jotain erilaista. Et viimeksi esiteltiin tosiaan tota mun signature-stämppiä tsunamiin. Nyt vois esitellä sit seuraavaksi mun kotiradaa. Uotilla frisbee-rata tämän Raumalla, niin siitä lähtien oikeastaan, kun se rata pystytetty, niin sitä on tullut pelattu ihan niin paljon, että ei mitään järkeä. Lähdetään sinne pelaamaan vähän fripaa. Ei oteta nyt vielä toistaiseksi mitä vieraita tähän videolle. Et kolmen kaverin kanssa ihan peruskässi. Kuvataan vähän heittoja, klippejä, fiiliksiä, kommentoidaan. Katsotaan. Perussekoilu. Kyllä sä tiedät. Lähdetään tekemään semmoista kässivideoa. Ja antakaa mulle mahis. Tulkaa katsoa, millaisia heittoja, millaisia juttuja, väyläesittelyä. Ei mitään. Mennään Uotilaan. Morjesta. Nyt ollaan Uotilaan saavuttu. Ensimmäinen väylä. Klassikko aloitus täällä Uotilassa. 63 metrinen ihan suora mettäpilli. Heitellään parit lämpät tuohon alle ja lähdetään pelaamaan. Ei mitään. Toivottavasti tulee hyvä kiesi. Ykkös lähdetään taklaamaan Intersport PA3. Se on ihan selvä homma. No, viimeisen mahdollisen puuhun ja siellä on jonkunnäköinen birdie-putti. Ei nyt ihan paras mahdollinen startti, mutta laitetaan putit sisään, niin se riittää. Päädyttiin, täällä on ollut PDK-kisa hetki sitten, niin 10 rinki on vielä piirrettynyt. Just ringi sisään, mutta ei ole kyllä ihan ihanteellisin paikka, että aika paljon on ryjää edessä. Katsotaan, saadaanko meikäläisen putille kakkonen vai tuleeko jotain muuta. Ei ehkä kaikki sitä tee putti, mutta kakkonen, se on se mikä merkkaa. Sitten kakkosväylä, ykkösväylä oppikirja pöydän jälkeen. Tää on par nelonen. Vähän lähtee aluksi oikealle ja sitten tehdään jyrkkä käännös vasempaa. Tästä ei oikein eagle voi ottaa, mutta pöydikin aika hyvä tulos. Lähdetään sitä tavoittelemaan. Sieltä ei tule pöydi. Joo, se ei ole pöydipaikoilla. En tiedä mitä siinä tapahtuu. Lähdetään katsoa mitä sieltä tulee. Siitä jää joku sellainen 60 metrinen suora putteriheitto korille. Toivottavasti se onnistuisi vähän paremmin kuin toi tiiheitto. No, hiukan jäi puttia. Paari tuli, ei mitään kauhean ihmeellisiä suoritteita. Oltiin vähän onnekkaitakin ehkä. En tiedä, olisinko ansainnut jopa pokin noin huonon heiton. Otetaan tää ja mennään seuraavalla väylällä. Ensimmäiset neljä väylää taputeltuun. Meikäläinen kolme alle kaikesta kröpöstelystä huolimatta. Ihan hyvä alku. Sitten tullaan vitosväylälle. Tää on niinku ehkä koko radan helmi. 205 metrinen par nelonen. Päästä pellolle. Hieno ilta-aurinko sieltä vähän paistelee silmiin. Ja pikkusen vastatuuli, se kuuluu asiaan. Ei ole mikään helpoin väylä. Vaan voi paljastaa, että meidän jonttukin on tähän ottanut ainakin 8 joskus. Katsotaan miten tässä on. Pöydin tässä nyt lähdetään tavoittelemaan, mutta voi tulla ihan mitä vaan. Nyt silmä kovana. Muuten
tai pituut heitä. Kaikki hysseavaukset päätyy tähän aikalaan samaan paikkaan. Tästä meikäläisen kiekautta noin 80 metriä korille. Korilla on aika tiukat autit ja vähän tää vastatuuli jännittää. Tää on semi-haastava heitto, mutta kyllä mä uskon, että tää päästään tohon korille. Mene! Oi, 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 oi! Etuysi viimeiselle väylälle. Ysi väylä, 88 metriä. Vähän tippuu lämäkeä, tämmönen suora hieno mettäpilli. Mä en tiedä oikein, johtuuko se tästä kamerasta, eikä eka video. Olen iskenyt ihan hyvän kiessin tähän mennessä. Nyt 8 väylän jälkeen meikäläinen on 7 alle. Tuossa klipilläkin pari hädättiin puttiin ja yksi aika törkeä throwininkin tuli, mutta se ei tietysti ole kameralla. Se olisi ollut. Aloitellaan vasta tätä, niin se tuli amatöörivirhe, että se ei tullut videolle. Annetaan nyt kavereillekin sauttia, että kaikki on myös alle. Kyllä nämä iltakiessit täällä Uotilas vaan, niin kyllä nämä on sitä parhaat. Ei mitään, ysiväylän pari. Tipus pari. Mene yli. Nyt käy vähän säkäänkin, että se olisi mennyt ainakin 20 pitkäksi. Osu takan puuhun ja mä veikkaan, että nyt on vaan nosto sisään. Älä jaksa. Nyt on hauli. Puun kautta. Ei jäänyt paljon muut kuin se nosto. Mites toi? Kommentoi tähän videokommentteihin, jos sun mielestä Ottol meinas käydä aika ryöttäinen houli. En tiedä, oli meinas ollut vähän turhallikainen. Tämmönen tiputus tuohon mäkeen alaspäin, suora heitto. Lähdetään taas Intersportin hakemaan hysse flippiä. Tässä on aika tärkeä semmonen, ei välttämättä liity yhden videolle niin hyvin, mutta ei saa heittää liian lujaa. Helposti vetää tonne niinku törkeän pitkälle. Katsotaan onko tatsis vai ei. Linja hyvä, korkeutta vähän liikaa. Nyt on muuten kaukan. Naps, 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 naps. Eikä mihinkään. Eikä mihinkään. Ei oo ees putti. Mulla on muutama kerran. Vähän skitti aika. Ei tuu mitään. Tää on just se paikka mitä mä itse manasin. Tänne ei saa heittää. Reilu 20 matkaa korilla, mut tää on kyllä pahempi paikka varmaan kuin yksikään vankila Suomessa. Vaikka en oo ikin ainakaan vielä ollut yhdessäkään. Toivottavasti ei joudukaan. Ei auta, baari on tyytyminen.
Jaha, sit 17. Aika tiukka käppi. Tähän pitäis osua par 4. Mitä veikkaatte? Pistetään kaikki avaukset tähän videolle. Kuinka moni osuu tähän käppiin sillä, ettei tule lainkaan puosuma. Itte veikkaisin, että ehkä 2. Ai pisti täydellisen. Tyn tyn tyn. Oi oi oi. Napakymppi. Oi viimeisen. No, oli pakko missata vähän tätä väylää. Oma arvaus osui oikeeseen. Viimeinen väylä. Äsken tuli mukellettu pokinoitte sekoilun jälkeen. Ja nyt ollaan 9 alle. Hiukan hiipunut tähän takaisin, mutta on silti aika hyvä skore. Koitetaan ottaa tähän vikaa vielä birdin, niin päästäis 2 numeroisen. Lähdetään, no itse asiassa nyt tuntuu, että aina kun kuvataan ja selittää, niin on tää sama kiekko. Hyssässä tonne vasempaan reunaan, tää reilu 100-metrinen väylä ja sit kaatuu suoraksi. Aika lujaa joutuu laittaa, mutta eiköhän se sinne mene. Päätynyt tähän heittoja niin kuin suunniteltiin ja haaveltiin tuonne rinkiin, mutta niin kuin näkyy tässä on aika paljon kaikkea. Koitetaan ujuttaa tuossa sellainen liukuva kämmen netti tonne. Tuolla väylällä on vielä pari puut, mitä ei ehkä siitä videot näy, mutta luotetaan tuuriin ja taitoon sen verran, ettei osuttaisi niin. No kyllähän se niihin osu, joku reilu 10 putti ehkä. No joo, paari sit tuli. Saatiin seivattu 9 alle. Tosi hyvä etuisi, takaisin vähän väsähti, en tiedä. Huono tankkaus. Oma vika, ei voi mitään. Ei mitään, tää video oli nyt tässä, ei jatketa tätä tän enempää. Pistä videolta tykkäys, jos tykkäsit, ja kommentoi jotain kivaa, jos sulla on jotain ideaa tai parannettavaa tai jotain, niin katsotaan, jos puuhasteltais vielä jossain vaiheessa joku toinenkin video. Ei mitään, kiitti ja se on moro. Menee! Oi, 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 oi!